leiri, kipinäleiri on tulossa, ihan mahtavaa. Me ollaan mukana. Me ollaan muuten juontamassa sitä, ei tiedä sulle mitään. Aattele, ensimmäinen avajaisiltanuotio. 2000 lasta tulee sinne. 2000? Kyllä. 2000 lasta. Ja ihan loistava meininki. Hei, me tarvitaan sinne joku tosi spesiaali. Tervetuloa toivotus. Tervetuloa toivotus. Mä keksin, oota. Hei, mitä jos mä sanon, että tervetuloa? Pekka, hei. 2000 lasta. Ne tulee ihan loistavasti. Nyt tarvitaan jotain spesiaalia. Nyt mä keksin. Mä sanon 2000 kertaa tervetuloa. Yes. Niin tälleen, tervetuloa, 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 tervetuloa. Se olisi hyvä. Pekka, sit kun sä oot siinä 1700, niin lähtee takaisin pakkaan teltta. Hei, nyt me tarvitaan sinne jotain todella spesiaalia. Mikä se on? Hei, miten sä ottais tämmösen pöydän ja kirjoittais siihen tervetuloa? No mitä se jännää sinne nyt sitten? No mulle tuli yksi idea, mä näytän tuossa. Tästä kato, tälle ei ole okay. Hei, mut hei, nyt jos tuolla lukee tervetuloa, niin se näkyy tosi kaunis. Mitä se tuntee? Mä oon harjoitettu tosi paljon, mutta oisko tää siisti? Mahtava näköinen. Mä en kyllä usko.